Mitäkään sitä TV:stä tulee? Luovuus, osallisuus, vastuullisuus ja empaattisuus. Tulevat lukiolaiset pistävät itsensä peliin ja matkaavat kohti lukiota Paratiisien Oulussa etsivässä tulevaisuutta. Tämä on Temptation Laanila ja minä olen Sami Kuronen. Hei lukiolainen, alkaako arki tuntumaan harmaalta? Meillä, Laanilan lukion oppilaskunnan hallituksella, on siihen ratkaisu. Tervetuloa Arvaalle, upeisiin maisemiin, rentoutumaan ja nauttimaan toistemme seurasta, sekä nollaamaan mieli. Ei tällaista. Uutisista hyvää iltaa. Tänään ruokalassa syntyi konflikti. Yksi opiskelijoista alkoi huutamaan ruokalan henkilökunnalle aggressiivisesti ruoan laadusta. Seuraavaksi videomateriaalia tapahtuneesta. Hei, sinä siellä! Tää ruoka oli aivan liian hyvää, mä haluan lisää! No totta kai, ole hyvä. Kiitos! Tänä vuonna Laanilan lukio on tehnyt yhteistyötä italialaisten koulujen kanssa. Osa lukion opiskelijoista on päässyt vaihto-opiskelumatkalle Italiaan. Nyt otamme yhteyttä reporteriimme, joka on parhaillaan seuraamassa tilannetta Italiassa. Olemme parhaillaan Palermossa haastattelemassa yhtä Laanilan lukion vaihto-opiskelijaa. Kerro meille kokemuksistasi täällä Italiassa. No on se kyllä mahtavaa. Ollaan ollut täällä nyt 2 viikkoa ja täällä on ollut tosi siisti. Aivan parasta, kun Laanilan lukio on mahdollistanut meille opiskelijoille tällaisen kokemuksen. Kiitos tästä haastattelusta. Eiku takaisin studioon. Urheilusta hyvää iltaa. Tänään on ollut urheilun täyteinen päivä. Laanilan lukiolla on kilpailtu pingiksen, painonnoston sekä biljardin parissa. Laanilan hallitseva pingismestari haastettiin tänään. Reporterimme on ollut paikalla seuraamassa tapahtumia. Tervetuloa tänne kuntosalille. Tänään täällä on kilpailtu voimannoston parissa. Come on! Tervetuloa seuraamaan Laanilan lukion pingismestaruutta. Tänään selvitetään, kuka on Laanilan lukion pingiskuningas. Tässä meillä on hallitseva mestari, virastomestari. Mikä on vahvuutesi? No, off-seasonilla on tullut noita toistoja laitettuja sisään, että usko ihan hyvin näihin mun mahdollisuuksiin voittaa. Kuulostaa hyvältä, eikä siirrytä katsomaan peliä. No niin, ja meillä on voittaja selvillä. Timo Silakka, miltä tuntuu? Nyt on erittäin hyvä fiilis. Kiitos. Takaisin studioon. Tämän päivän urheilusta ei kuitenkaan selvitty ongelmitta. Biljardikilpailuun oli päässyt paikalle häirikkö. Ja sitten säähän. Ja kuten kuvasta näkyy, aurinkolanassa aurinkoista, kuten aina. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos. Tervetuloa. Tämä on Selviytyjä Paanella. Tämän päivän haasteena teillä on selviytyä salelle. Matkalla tulee olemaan useampia haasteita. Oletteko te valmiit? Kyllä! Haasteenne alkaa nyt!
voittaja on kisojen numero 1! Mitkä fiilikset? Erittäin hyvät fiilikset. Sä olis näkee sun palkinnon? Kyllä. Palkinnosi on kana kolmio leipää ja Mega Force. Yes. Tervetuloa Selviytyjät Laanilaan toiseen haasteeseen. Tämän haasteen antaa teille matematiikan mestari Jarkko. No niin, tehtävänä on ratkaista yksinkertainen matemaattinen yhtälö. Osaatko sä tätä? Siis en. On tosi vaikea. Mä en osaa. Tuuppas takas, katsotaan yhdessä. No niin, sähän osasit sen ihan itse. Onneksi olkoon, olet tämän vuoden Selviytyjät Laanilan voittaja! Yes, kiitos. Come on, äijät, come on! Tervetuloa iltanuotiolle. Miten teillä on täällä lukiossa mennyt? Meillä on mennyt todella mahtavasti ja opiskelu on sujunut hienosti. Laanilla on ollut kyllä tosi hyvä valinta. Muistatte varmaan miten teillä meni, mutta katsotaanpa siitä pari videoklippiä. Oi. Olipa hyvä, että et ite kaatunut. Mä vaan vien tämän tiskin ja hain sulle uuden hanskan. Paljon. Joo, moi. Moi, miksi sä kaatunut? No niin, jaetaan sitten nämä kokeet takaisin. Tuosta meni ihan hyvästi. Tuossa on tarkkana ton kanssa, jota ettei kannata sitten tuossa kokeessa. Tuolta ja tässä vähän loppuja varmaan. Siinä. Tää menikin oikein hyvästi. Minkä sä sait? 10. Onko teillä Laanilassa aina noin auttava ilmapiiri? Kyllä meidän kokemuksen mukaan Laanilassa on tosi ystävällinen ja lämmin ilmapiiri. Täältä on myös helppo saada uusia kavereita. Suosittelitteko te muille tätä kokemusta? Ehdottomasti. Te tulitte tänne opiskelemaan, mutta miten te aiotte poistua Temptation Laanilasta? Me aiotaan poistua täältä Laanilan ylioppilaina. Olipa hyviä ohjelmia. Tervetuloa rakkauden Laanilaan! Luovuus, osallisuus, vastuullisuus ja empaattisuus. Tulevat lukiolaiset ovat kokoontuneet. Eikö? Kyllä! Uutisista hyvää iltaa. Tänään Ruokolassa syntyi suuri konflikti. Yksi opiskelijoista... No, mä en osaa tätä. Heitä vähän niitä sipsejä ilmaan. Kuvaa. Sipseä ilmaan. Ota se sipsipussi täällä ja sitten Pitäisikö sun kanssa? Ei. Anne, uusi yritys. Laanilla on ollut kyllä tosi hyvä valinta. Ei mitään uskoa. Mitä oltiin sanoa?